Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender, baby. Slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we... Morjes. Ja minkälainen homma? No nyt on semmonen homma, että ollaan Zakynthosessa, tarkemmin sanottuna Kalamakissa. Ja tuossa ihmeteltiin tommosta beachbugia. Toi on tommonen joku Kiinassa valmistettu. Toi on ihan tommonen auton kokoinen nelipaikkainen beachbugi. Tommonen maksais 100 se päivä. Ei oo mikään halpa, mutta on erikoinen. Jos mä en oikein ymmärsin siitä, kun jututin vuokraa ja heepoa. Se ei kyllä tiennyt yhtään mistään mitään, mutta se väitti, että toi on Volkkarin tekniikalla ja Kiinassa valmistettu. Ja sitten se sanoi, että se on saksalainen auto ja en menisi vannomaan. Mutta anyway, täällä ollaan Kalamakissa, eli Kreikan saarella. Tää on niinku Kalamakin pääkatu. Täällä on kaikki ravintolat ja rihkamakaupat tämän kadun varrella ja autovuokraamot. On täällä muuallakin jotain toimintaa, mutta ollaan hotellissa tuossa vähän matkan päässä. Denis Inn Hotel, suosittelen vahvasti. Mut anyway, katsotaan mitä täällä Kalamakissa on. Katsotaan mitä täällä Zakynthosessa on. Ei mitään. Tervetuloa mukaan videolle. Katsotaan mitä saadaan kuvailtua, ihmeteltyä. Sen verran ainakin huomannut, että todella paljon on brittituristeja täällä. Että tämähän on semmonen, että tänne ei reittilentoa ei saa Suomesta suoraan. Kaikki on matkatoimistojen lentoja. Mä epäilen, että Finnair on ainoa mikä lentää tänne. Ja Finnairilla lentää sitten mun käsittääkseni Apollo-matkat ja aurinkomatkat. Lentää molemmat Finnairin lennot tänne. Ja täällä pitäisi olla merikilpikonnia. Hyvää ruokaa. Lämmintä. Nyt on kesäkuun alku. 30 astetta lämmintä ja aurinko paistaa, niin tarkenee. Tosin Suomessakin oikein lämmintä nyt. Että me käydään tsiikaa vähän tätä Kalamakin pääkatua. Mä voin näyttää tuota hotelliakin vähän tuolla, millainen se on ja näin. Ei mitään, tervetuloa. Ollaan jotenkin hassuun aikaan liikenteessä täällä nyt, kun tosi monet ravintolat on kiinni tällä päivällä muutaman tunnin, niin onkaan tää nyt semmoista aikaa, että ei ole muuta kuin noi baarit ja pubit auki. Että... No toi Olive Tree oli sillä, että oli asiakkaita ja oli auki. Aika paljon kyllä on muuten sillä, että näyttää oleva
Varmaan just joku siesta-aika. Täällähän vietetään semmoista myös. Rihkamakauppoja on kyllä ja paljon. Nyt ollaan Laganaksessa. Vedettiin autoparkkiin ja vuokrattiin auto ja katsotaan ihan tähän rantaan sai vetää auto. Tai kun ei ole parkkipaikkaa missään muualla, mutta niin on moni muukin jättänyt tänne parkkiin. Ja koetaan katsoa nyt sitä Cameo Islandia, että se on semmonen perinteinen Instagram-paikka, että siellä otetaan ne somekuvat ja näin poispäin. Mutta mennään käpytteleen sinne. Oliko lämmintä? Joo, päästiin nyt sille sillalle, mikä menee sinne Cameo Islandille. Ja kapea on silta, puinen. Mutta on todella kirkasta vettä. Paljon kirkkaampaa kuin tuolla meillä päin nyt siinä Kalamakin rannassa, kun siinä on vähän jotain muhjua siellä meressä tullut vissiin. Joo, tänne on 2-3 muutakin ihmistä eksynyt, että ei ihan yksin olla täällä. Että tuolla satamassa bussilasteittain porukkaa ja tästä kyllä lähtee kaiken näköisiä veneretkiä ja kaiken näköisiä tänne lähistölle. Ei huono. Kyllä tänne kannattaa tulla. Jos vaan täällä Zakynthosella on, niin tällä näkemisellä jo. Et tuolla Kalamakissa ei ainakaan sinänsä mitään sillä nähtävyyksiä ainakaan vielä nähty. Mutta tää on kyllä. Joo, näköjään 5 per nubi lapset ilmaiseksi. Pääsee tänne näin. Täällä on. Otetaan Instagram-fotoa meinaa sillä, että mitä jiitä. Juu, täällä pääsee uimaan ja sitten tuolla on joku baari ja kaikkea. Sen verran täytyy sanoa kyllä, että jos oikein kammoksuu ihmispaljoutta, niin ei tää varmaan se ensimmäinen paikka, mihin kantsii tulla. Täällä on kyllä jengiä. Pieni tila ja paljon porukkaa. Täällä on täällä toisella puolella tämmönen paikka, missä on vähän enempi tilaa. Täältä näkyy sitten tonne. Onkohan toi Laganaksen satama sitten. Sen verran tuli varpaita kasteltua tuolla Cameo Islandilla, että totesin, että ei ainakaan meikäläisen uintipaikka ole toi, että semmoista pientä kiveä pyöreä reunasta kylläkin, mutta olisi tarvinnut olla melkein semmoista uimakengät jalassa. Joo, tykkään enempi ehkä hiekkarannasta siinä mielessä. Tosi se hyvä puoli on se pikkukivirannoillaan, että ei ole sitten hiekassa kaikki paikat sen jälkeen. On siellä käynyt.
kumpi sitten painaa omassa vaakakupissa enemmän. Semmonen se oli se Cameo Island sitten. Ai tää Laganasta on ja sitten lähdetään kohti seuraavaa kohdetta. Katsotaan millä toi vuokra-auto oikein sytkyttää. Se on kytkin vissi aika loppu, mutta en kyllä toisaalta ihmettele. Täällä on aika mäkistä ja kapeita katua, että on varmaan kytkin kovilla. Että ihme, kun täällä on automaattivaihteisia autoja. Tosin jokuhan on niin uskovaisia, ettei usko ollenkaan automaattilaatikkoon, niin voi olla, että kreikkalaiset on semmosia, että se on manuaalilaatikko, mikä on ainoa vaihtoehto. Potskeja menee sinne sun tänne. Tuolla näkyy jossain noita merta just. Ollaan nyt täällä jossain... Mikä tää oli? Kolioolis. Mikä se oli? Joku skolioosi se oli. Koiliomenos. Tää kylä vai? Koiliomenos. Koiliomenos oli paikan nimi ja joku tämmönen pikkainen ravintola. Ja on kanoja. Kaiken näköistä. Koiliomenos. Grill my day. Saa suositukset ainakin täältä. Hyvät oli kyrokset ja burgerit ja systeemit. Siinä olisi noin 2000 vuotta vanha oliivipuu. Näin ne väittävät. Voi olla, kuka sen tarkistaa. Mutta on aika möllikkä kyllä oliivipuuksi. En tiedä ihan tarkalleen missä edes ollaan nyt, mutta jossain Zakynthoksen saarella. Jep, ollaan Porto Vromissa. Ei varmasti ole kylmää. Siitä lähtee potskeja.
Joo, eli otettiin tosta noin paatti kapteenin kerran. There's my captain. Tultiin tänne Shipwreckille. Hän on varmaan yksi tämän saaren näitä suosituimpia matkakohteita. Mutta anyway, 200 pekkeria maksoi kapteenin kerran tämmönen parin tunnin private boat. 7 metrinen, kun tää oli tää paatti ja 200 heppanen Yamaha näyttää sykkivän aika tehokkaasti. Mutta toi vesi on kyllä ihan uskomattoman väristä. Se on niinku, onko toi enää turkoosia, vaan toi on niinku enempi sinistä. Käsittämätön. Käytiin tuossa äskeisessä poukamassa vähän polskimassa. Kaikki veneestä kävi kapteenia lukuun ottamatta riihuimassa. On kyllä siisti meininki ollut tänään. Oli vertaa kunnon pork chopit tässä näin. Sunset Restaurant lähellä. Mä pistän paikan tohon ruudulle, että missä me nyt oikeasti oltiin, mutta oli isoimmat pork chopit, mitä on ikinä ottanut, ainakin muistaakseni. Että oli kyllä, en muista mitä maksoi. Olisiko ollut 15 € tai jotain, mutta en tiedä. Normaalisti pork choppeja on niin tosi pieniä ja saattaa olla niitä on 2, mutta toi oli kyllä ihan tosi iso. Mutta oikein hyvä, oikein hyvä. Nyt vaan odotellaan laskua ja sitten koitetaan tonne Kerin, onko se majakka vai mikä siellä on. Niin siellä pitäisi olla joku tämmönen näköalapaikka. Koitetaan sinne keritä vielä tänään. Rupeaa aurinko pikkuhiljaa laskeen täällä, niin se pitäisi olla nimenomaan auringonlaskun aika. Tästähän ei ole matkaa kuin 30 kilsaa sinne, mutta aikaa taisi mennä melkein 50 minuuttia vai mitä siinä oli, 40 minuuttia. Että täällä saa kyllä varata aikaa tuohon noin siirtymiin, vaikka ei kilometrejä paljon olekaan, kun on kapeita vuoristoteitä, mutta näkymät on komeat. On tommonen laakso tossa ja tuolla jossain on meri, mutta se ei paljon näy.
Joo, tultiin nyt tämmöiselle. Mikä tää on? Kerry Lighthouse. Onko täällä niinku vanha toi majakka ollut ja tuolla on varmaan tommonen, en tiedä kuinka iso lippu on, mutta ihan järkyttävän kokoinen. Ei se tässä kuvassa tietenkään näytä isolta, mutta on se iso. No mä laitan sen tänne jonnekin sen, mikä paikka tää on, mutta mä epäilen, että tää on joku ihan uusko. Täällä näyttää niin priimalta kaikki. Mutta on Vimosen päälle maisemat. Tossa on joku ravintola. Tässä on tommonen konttibaari. Joo, sinne niitä koneita laskeutuu. Ei tästä ole tosiaan kuin 1,5 kilsaa vai mitä tästä on matkaa tonne lentokentälle. Aika monta konetta päivässä tuntuu menevä. Olisiko varmaan jotain? No, muutama tunnin se tuntuu menevä. Ja hotelli tosiaan tämmöisellä vähän tämmöistä countrysidea. Ei oo peltoa ja tämmöistä ympärillä ja meri on tuolla tonne suuntaan muutama 100 metriä. Siinä on ihan hiekkaranta ja tälläin. Mutta juu, on Vimosen päälle pool area. Tää on nyt tänä talvena rempattu ja katsellut noita muitakin tiloja, niin on aika pitkälti kaikki paikat tip-top, että jollei muuta, niin ainakin maalailtu on varmaan viime talvena kaikki paikat ja on siistissä kunnossa ja ruuat on kanssa ollut oikein positiivinen yllätys tuolla hotelliravintolassa, että en muista, että olisin ikinä hotelliravintolasta syönyt noin montaa kertaa, että ja tässä on jonkun verran matkaa. Varmaan joku 0,5 kilsaa lähimpään ravintolaa. Niin jotenkin on ollut vaan helppo tässä näin. No, en tiedä onko 0,5 kilsaa. Saattaa olla enemmänkin. Mutta jotenkin tämmöinen kovalla helteellä, niin ei niin kauheasti houkuttele lähteä tonne joka paikkaan etsimään ruokapaikkoja. Ja täällä on monipuolinen lista ja kaikki ruoat on ollut toistaiseksi ainakin ihan Vimosen päälle hyviä. Mutta joo, tämmönen kompleksi täällä on, että 3 kerroksessa on huoneita ja mä en tiedä mahtaako tossa olla sitten toi viereinen systeemi, niin mahtaako se ollakaan niinku samaa kompleksia, että en ole ihan varma. Tää on vähän niinku hotellin takapuolta tää, missä tää on tää puuli. Joo, nyt ollaan täällä Kalamakin rannalla. En tiedä millä ääne kuuluu, mikrofoni ulottuu hotellille.
mielestä tää sama ranta täältä Kalamakilta ulottuu tuonne Lakanakseen saakka, että tätä on tässä, en tiedä, varmaan useampi 10 kilometriä, että tonne päinkin jatkuu, tuolla näkyy tuolla jossain vuoren seinämän vieressä näkyy uimareita vielä, niin sinne saakka löytyy biitsiä. Täällä on aika tämmönen kapea tää rantakaistale, että sitten taas toisaalta niin täällä on kyllä hyvin tilaa. On kyllä aina on löytynyt tilaa kyllä. Eikä tarvitse mitään sunbedeä välttämättä vuokrata. Käydäs kattoon tuolla vähän tommosta. Tänne nousee niitä merikilpikonnia öisin vissiin munimaan, niin täällä on semmosia pesimäalueita. On niinku rajattuna täällä rannalla. Elikkä tossakin näkyy Soverty. Tähän tämmönen iso alue. Tää on niinku rauhoitettu alue. Mä ymmärtäisin, että tääkin on nyt sitä pesimäaikaa, että mutta ne tulee öisin tänne. Ei ole vielä nähty yhtä ainuttakaan turtlesia, että en tiedä mihin aikaan ne tänne tulee. Tän päivän aktiviteetteja olisi. Pitäis mennä, se on se Little Farm pikkufarmille. Se on tuolla Lakanaksessa. Tästä on joku, mä en muista mitä tästä on matkaa. Tästä 3,5 kilsaa sinne. Otettiin taksi tästä hotellilta. Ja sitten sen jälkeen pitäisi mennä ratsastaa tonne. Se on kanssa siellä Lakanaksen suunnalla. En nyt muista mikä se oli sen paikan nimi. Selviää varmaan tässä vähän päästä. Eli ratsastusta ja kotieläimiä. Tai jotain eläimiä, en mä tiedä mitä siinä on. Sitten sen näkee. Monena päivänä on ollut semmoista niinku harmaata sumua tossa noin vuorten edessä, mutta nyt on kyllä, voi sanoa, että ihan kirkastaa. Todella kirkastaa. I am waiting for a bus at the end of the night on the street lamp, bed face flame by the light. I'm going away. I'm going away. I'm going away. And the sun gonna shine on a brand new day. Must be somewhere welcome me into the fold. Blooming flowers, as much as I can hold. I'm gone away. I'm gone away. Nyt ollaan täällä Little Farmilla. Täältä on kyllä komeat maisemat. Ja löytyy monennäköistä elukkaa. Löytyy kanoja, kukkoja, lampaita, vuohia, aasia, possuja, mitä kaikkea. Ja tää on paikkanakin kyllä aika hieno, että on tämmöiseen rinteeseen tehty. Niin kuin näkyy, niin ollaan jonkun verran merenpinnan yläpuolella. Täällä on tämmöisiä ihan pikkutipujakin. $7 knupura maksaa ja
Täällä juu näkyy, että monessa kerroksessa täällä rinteessä systeemeitä. Ja sitten hauska toi tosiaan. Täällä on tollain, että on varjossa levähdyspaikkoja ja siinä on sitten toi radiopuhelin ja snackilista, että voi tilata evästä tänne näin matkan varrelle radiopuhelimella. Eihän tää mikään mahdottoman iso alue, mutta kestää kiertää jonkun aikaa. Kestää kiertää jonkun aikaa, kun tästä lähtee. Ylhäältä alas tai toistepäin. Eli siitä vaan tuolla radiopuhelin ja juomat ja snackit ja smoothiet ja kaikki löytyy. Että kyllä jos haluaa nähdä eläimiä ja on eläinrakas, niin kannattaa tulla kyllä. Kaneja ja hamstereita ja nyt täytyy pitää vähän taukoa, kun tuossa on noin pikkutiput kulkureitillä, että ei toi emo pillastu, kun mä taidan vaihtaa kulkureittiä vähän eri suunnasta. Mut juu. Oppaa. Sillä kiva kans, kun tällä hellepäivänä, niin täällä on vähän varjopaikkaa ja sitten tonne ylhäälle kävi vähän tuulikin, niin on vähän vilposempi siellä mennä. Nyt ollaan täällä näin Laganakse pääkadulla ja en ole missään nähnyt näin paljon roskia kyllä täällä kadulla. En tiedä mikä juttu tää on. Täällä on varmaan yöaikaan kova bileet tässä. Ei ole keritty siivoamaan yön aikana. Tää on varmaan joku oikein bilekeskus nää, kun on näitä yökerhoja molemmin puolin aika monta. Niin tää on tää Laganas, niin tää on brittinuorison biletyspaikka, että löytyy monen näköistä. Toihan on kai aika rauhallinen verrattuna toi Kalamaki niin kuin tähän Laganakseen. Välimatkahan näille ei varmaan ole muutama kilometri. Joo, ei oikein tiedä. Samalla lailla rihkamakauppaa joka puolella, mutta rihkamakauppaa ja juottolaa. Tähän pitäisi nyt kuluttaa aikaa reilu tunti tässä kylillä, niin sitten mennään sinne ratsastuspaikkaan, se on tässä Laganaksen lähellä. Aika oikeastaan Laganaksen ja Kalamakin puolensa välissä. Sante Rocks. Toi. Semmoinen on kanssa, että täällä on niinku tosi paljon jengi vuokraa noita mönkkäreitä. Mönkkärivuokraamoita ihan joka puolella. Ja tosi paljon peltipaljainen jengi vetää niillä, että en mä tiedä. Ehkä mä ottaisin mieluummin auton, kun tuollaisen mönkkäri täällä vetelisi. Ja sinne jätettiin osa porukasta
ratsastelleen, niin onneksi tässä oli muutaman 100 metrin päässä virkistelypaikka. Nonni, Crazy Golf Kalamaki. Tää on tämmössä D&B's barbecue-restaurantin yhteydessä. Täällä pitäisi olla Kalamakin parhaat ripsit. Oliko se nyt sitten 2 holaria saatiin meidän porukalla aikaiseksi? Crazy Golf Kalamaki. Oli kyllä hyvät minigolfiradat. Ei voi valittaa. Ei ole aina noin hyväkuntoista radat. Semmostesta piti kertoa, että eilen tuli illalla toi maanjäristysvaroitus. Tuli tuolla noin Androidi tämmöisen joku hätääppi. Tuli semmoinen Android-älytys ja siinä sitten mä sitä kattelin, niin oliko se sitten joku 5,2 magnitudia 149 kilometrin päässä. Mä otin sitä screenshotin, niin mä pistän sen vaikka johonkin tähän näin. Tonniinkin kuvaa laitan siihen, että niin ei ole tosiaan ennen semmoista tullut ja siinä sitten rupesi oikein vähän googletteleen, niin mikä juttu se on. Niin täällähän on ollut maanjäristyksiä aikaisemminkin. Että joskus 1900 jotain, niin täältähän melkein kaikki rakennukset enempi tai vähempi vaurioitu, että täällä niin kuin ihan oikeasti nuo maanjäristykset on tehnyt tuhoja. Siinä sitten googlettelin ja kyllä Googlekin kertoi, että täällä joku maanjäristys on. Google näytti, että se olisi ollut niin kuin lähempänä, mutta sitten se varoitusäppi näytti 149 kilometriä ja 5 jotain magnitudia. Ja varoitti, että täytyy jotain niin kuin jälkijäristyksiin varautua, että pistää kengät valmiiksi jalkaan ja mahdollisesti jos rupeaa jotain jytiseen, niin jotain tehdä, en tiedä mitä. Täällähän on maanjäristyksiä vähän väliä. Että oli Suomessakin muistaakseni uutisoitu, että oli tänä vuonna ollut joku maanjäristys täällä lähellä ja viime vuonna oli ollut ja siitäkin sitten mä vähän niin kuin päättelin, että kun siinä hotelli ravintolassa jatkuu joku tietokilpailu ihan normaalisti, niin ei varmaan vaadi toimenpiteitä meiltä muiltakaan. Mutta kyllä se vähän ihmetytti, kun tuli semmoinen ilmoitus, että maanjäristys tällä alueella. Enkä mä ollut sitä sen tarkemmin miettinyt, että tosiaan tämähän on semmoista seutua, missä on maanjäristyksiä vähän väliä. Semmonen. Minigolfit meni hyvin. Crazy Golfi piti sinänsä paikkansa, että se pitäjä oli aika semmoinen crazy. Sillä oli kyllä semmoista säätöä kaikki touhut, mitä se touhusi. Mutta ei sen väliä. Kyllä täällä oli toi vuokra-auton tankkauskin oli sen sortin säätö, että 2 äijää siihen tarvittiin ja tosi monta ihmeellistä säätöä ja no työllistävä vaikutus siinä tietenkin on, kun säädetään monella ihmisellä yksinkertaisia juttuja.
Kiitoksia kovasti kaikki, ketä on kattonut video tähän saakka. Mä haluan, että me ruvetaan pistää stoppiin tää show. Mutta kiva, jos tilaisit kanava. Mahdollisesti pistäisit peukkua, hypettäisit, mitäs kaikkea muuta. Pistä vaikka jakoon jollekin kaverille, ketä on Kreikan saarille menossa. Tai mahdollisesti jopa tänne Zakynthoselle menossa, niin tää on vähän koitettu kuvata. No, toivotaan, että toi viihdyt video parissa ja tosiaan pistä kanava tilaukseen ja tykkää videosta, kommentoi. Ei mitään, nähdään seuraavalla videolla. Morjes!